tervepä terve vaan. Seuraavan videon aiheena on viikan puolimaratonit. Tosi kiinnostavaa, jes. Äärimmäisen mielenkiintoinen video taas tulossa edessä. Tervetuloa Miika Takalan YouTube-kanavalle. Tilastopajan mukaan Miika on juossut 22 maratonia. Kävin listaa läpi ja totesin, että siitä puuttuu kaksi maratonia, eli 24 olen yhteensä juossut. Käyn tässä kohtuunopeasti läpi, yritän saada 10-15 minuuttia tänne tiivistettyä nämä omat puolimaratonit. Kuten yleisesti on tiedossa, puolimaraton on maratonista puolet siitä, eli 21 kilometriä ja sitten 195 metriä, kun on täysmaraton vielä sen, niin 42 lisäksi, niin se jaetaan vielä puoliksi, eli 21,1 noin suunnilleen on puolimaratonin mitta. Puolimaratoni juostaan maantiellä, kai sitten voi maastossakin ja muualla juosta, mutta tarkkaa on nimenomaan se, että se on puolimaratonin mittainen. Ja nykyään on tämmöinen tilastokelpoisuus, viralliset mittaajat, YM, jotka mittaa sen, se hyväksytään sitten liitossa ja sitten jos se on virallinen matka, niin se tulee tuonne tilastopajan sivuille. Ja niitä käy seuraavaksi. Otin juoksemaan vuonna 1995, niin kuin joskus aikaisemmin ollut puhetta Tansaniasta, muutin Suomeen. Aloin käymään lenkillä, melkein heti rupesin pitää treenipäiväkirjaa. Näitä sitten on kertynyt useampia, käyn ehkä niitä joskus myöhemmin läpi. Mutta muistini mukaan ja harjoituskirjan mukaan vuonna 2000 juoksin Hervannassa. Se oli veteraanien SM-puolimaratonin, juoksin kisan ulkopuolella puolikkaan 1.20.07, eli se oli mun ensimmäinen puolimaraton kisa, ja ei näy tilastopajassa. Seuraava puolimaraton oli jo heti seuraavana vuonna 2001. Osallistuin SM-puolimaraton juoksuihin Vantaalla. Olin siellä 17, ajalla 1.14.54. Hirveän tarkkaa muistikuvaa ja omasta juoksusta sen muistan, että seurakaveri Juha Puttonen oli vissiin 17 sarjassa kympillä toinen, ja Juha Puttonen oli sitten siis Antero Liukkosen valmennuksessa ja oma treenikaveri. Seuraavana vuonna 2002 huhtikuullahan SM-maratonit oli se juostu, niin Nurmossa oli puolimaraton kisa. Täällä lukee DNF, eli en juossu maaliin. Ei ole tarkempaa muistikuvaa, että mikä tuli, mutta ei suoritusta siis. 2003 lähdettiin jo parantamaan sitä edellistä 1.14 aikaa. Pikkasen parani aikaan 1.13.49. Olin siellä 22. Ja sen muista, että tuossa Pyhäselän juoksussa vuonna 2003 niin moni teki hyviä aikoja. Ja monilla se jäi myös ennätykseksi se ne Pyhäselässä juostut ajat. Eli ilmeisesti oli hyvä keli, hyvä reitti ja hyvä porukka. Kuvia edellisistä kisoista ei juurikaan ole. Ostin tosiaan digikameran Canon Ixuksen 2003 vuonna, niin siitä eteenpäin näitä digikuvia olen ottanut. Ja muun muassa seuraavasta juoksusta, eli Oulun SM-puolimaratonista 2004 vuodelta, niin mulla on aika montakin kuvaa. Pistän niitä tähän muutamia. Se oli niin kuin oman uran kannalta ratkaiseva juoksu, koska mä alitin A-luokan tuloksen 1.10 siinä juoksussa, ja se alittu jopa yhdellä sekunnilla, eli 1.09.59 oli sitten se loppuaika, olin siellä 14. Ja muistan Reijo Savolaisen isä siinä parisataa ennen maalia, sanoi, että jos nyt aloitat loppukirin, tulee A-luokka. Juoksin, menin aivan täysin, ja niin A-luokka alittu, eikä pääsin Kalevan kisoihin sitten Vaasaan sinä vuonna, ja vuosi oli 2004. 2004, kun oli puolimaratonilla päästy sitten vauhtiin siellä Oulussa, niin juoksin kesällä 19.6. Forssassa toisen puolimaratonin. Se meni aikaan 1.09.11, eli pikkasen parani. Täällä katselin treenipäiväkirjaa, että se kun oli kesällä heinäkuulla, niin mies oli niin kovassa kunnossa, että 5 päivää siitä puolimaratonista, niin 800 metriä meni harjulla 2 minuuttiin, eli silloin kun ukko on kunnossa, niin kulkee matka kuin matka. Seuraavaksi on taas kisa, mikä ei näy tilastopajassa, eli Kivimäki-maratonilla Saarijärvellä jossakin lokakuun vaihteessa 2004 juoksin puolimaratonin treenimielessä.
oli valmistautumassa Frankfurtin maratonille ja siihen se oli puolimaraton. Se on ehkä Suomen raskaimpia reittejä, oli siihen aikaan. Ei tarvita enää järjestää Kivimäki-maratonia, mutta aikaa meni 1.14.36. Muistan, että Jani Lakanen sen voitti. Taisin olla toinen, mutta sen tämäkään ei myöskään tämä kisa näy tilastopajassa. 2005 oli taas kovat piipussa. Hämeenlinnassa järjestettiin noin puolimaratonin, eli SM-maantiejuoksukisat edelleenkin huhtikuussa. Meni jopa 1.09.57, eli 3 minuuttia alle 1:10, mutta se oli semmoinen maaginen raja silloin ja on edelleen. Tässä ainakin yksi juoksukuva ja tuossa kuva Anteron kanssa pukukopissa kisan jälkeen. Ukko on silmät pyöreinä ainakin itse siinä, tai on aika tyytyväinen. Ja tässä toisessa kuvassa tosiaan Mannisen Henri on edellä ja taisi olla maalissa aika reilustikin meikäläistä edellä. Parhaita ratakausivuosia edetään 2006 vuonna, eli seuraavana vuonna menin itse asiassa, joo, sinä vuonna vielä sitten Forssassa sitten kesäkuussa juoksin toisen kerran puolimaratonin ja se meni hyvin 1.08.36 vuosille 2005, eli Helsingin MM-kisojen vuosi. Älyttömän hyvä onnistuminen oli, Janne Halminen voitti, satuin voittaa Yrjö Pesosen siinä juoksussa, eli olin toinen, pääsin palkintopallille. Yrjö oli valmistautumassa Jannen tavoin Helsingin MM-kisoihin. Oli jo vähän vanhempi, ei ollut ihan parhassa tikissä ykää, mutta pallille pääsin ja 1.08.36 tuloksena. Forssaan mentiin useasti Vaajakosken kuohun porukalla, oli semmoinen kimppakyyti. Ja sitten myös seuraavana vuonna siinä taisi olla akillesleikkaus 2005 vuoden lopussa ja 2006 vähän vielä niin kuin nousukuntoinen eikä ihan hirveässä tikissä uudestaan Forssan suvi-iltaan. Ja siellä olin kolmas, edellisen kerran olin toinen, aika oli 1:10.59. Laitoin muistiinpanoihin, että oli kuuma. Tässä kuvassa näkyy, että joku huivikin päässä, kova irvistys. Ei tullut sillä kertaa ennätystä, mutta ihan hyvä juoksu kuitenkin. 2007 vuosi oli vaihteleva. Keväällä oli jotakin vaivaa Äänekoskella, eli Suolahdessa järjestettiin noin puolimaratonin kisat. Muistan, että Puttosen Juha oli neljäs. Itse keskeytin kympin kohdalla. Olin vähän siinä niin kuin toipilas ja olin vähän niin kuin päättänytkin, että juoksen vaan kympin. Mutta tosiaan did not finish tuli siinä juoksussa. Sitten syksymällä Erik Haas nimisen kaverin kanssa Saksassa. Saksan mestaruus puolimaratonilla Bad Liebenzellissä juoksin reilun ennätyksen 1.07.38. Olin ilmeisesti sijalla 11, mutta ihan hyvä juoksu. Seuraavana vuonna, eli 2008, Siuntiossa oli puolimaratonin SM-kisat jälleen huhtikuussa. Oli viides, aika 1.07.56. Hyvä juoksu, ei tullut vielä henkilökohtaista SM-mitalia. Tosiaan viides sija ja alle 1.08 alitus. 2009 muistan, oli Pyhäselällä, oli taas puolimaraton kisat. Keväällä olin Keniassa leireillyt, tuli kantapää rasitusmurtuma siinä keväällä. En juossut keväällä maratonia, mutta sitten juoksin SM-maratonin jälkeen, mikä oli Finlandia maraton niin kuin syyskuulla. Sitten seuraavassa kuussa Osmon superhölkässä reittiennätykset 12.23 ja jonkun muutaman satasen siitä nettosin, mutta se oli sitten seuraava puolimaraton. 2011 en muista, minkä takia en ollut kevään SM-puolimaratonilla. Varmaan se oli maraton tai joku muu sinä keväänä tavoitteena. Syksyllä menin tuonne Vantaalle, Vantaan maratonille, eli 9.10. juoksin mestaruuteen. Vantaan puolimaraton ajalla 1.09.21. Ja tosiaan se oli niin kuin tämmöinen valmistava myös ennen Frankfurtia. Ja siellä taisi mennä 223. Eilisessä videossa käsittelin tosiaan maratonjuoksuja. 2012 oli nyt joudutaan palaamaan taaksepäin. Eli siinä oli välissä 2010 vuonna Haagissa puolimaratonin leireilin Etiopiassa tammikuussa ja sitten
14.3. Haagissa juoksin nykyisen ennätykseni 1.06.04. Tähän pitäisi tulla aika pientä videota ja olisiko tähän jotakin pientä kuvaa, mutta Haagin puolimaraton olin 2 kertaa ja tämä 1.06.04 tosiaan se voimassa oleva ennätys edelleenkin. Vantaa oli siinä välissä ja tosiaan sitten seuraavana vuonna uudestaan menin Haagiin Mannisen Henrin kanssa. Vuosi oli 2012 ja maaliskuu oli kuukausi. Vedin siellä 1.06.36. Ei parantunut ennätys, mutta toinen 1.06 alkuinen aika. Haagissa oli aika kova tuuli usein, mutta hyvä ja nopea reitti ja hyvä semmoinen porukka, missä juosta, niin siltä, sen vuoksi hyvä juoksu. Sijoitus oli 29. Varmaan alle tunnin kärkiveti, eli se oli ihan maailman parhaat ja taitaa edelleenkin Haagin puolikkalla olla kova tasainen. 2012 huhtikuussa Kuopion Väinölän niemeä kierrettiin useaan kertaan sitä puolimaraton reittiä. Sain sen mitalin, kakkossijan. Luis Korir voitti, aika oli 1.07.09. Siinä tosiaan, niin tässä kuvassa näkyy, niin Aki Nummela oli mukana ja sain Akin pidettyä selän takana ja tosiaan kakkostila. Muistaakseni vähän viileitä, olisiko ollut luntakin maassa, mutta tosiaan sitä Haagin kisasta oli aikaa noin kuukauden verran. Ja tosiaan niin taas tuli hyvä puolikkaan juoksu. Ja vielä tähän sitten toi samana vuonna 3. puolimaraton Tallinnassa 9.9. eli 1.10.35. Ruvetaan lähestymään jo loppuvaihetta 2013 vuonna Tuusulassa. Mun mielestä se oli vuoristoreitti, hidas, ei mikään maailman nopein. Kritiikkiä Urheiluliitolle siitä, että ei nopeille tämmöiselle reitille annettu SM-kisaoikeutta. Olin siellä 4. Pyrin sinne jopa karkuun Jussi Utriaiselta. Se taisi voittaakin Jussi, kun Jussi oli vähän lopetellut jo edellisvuonna. Jarkko Järveltäväältäkin pääsin karkuun ja Mannisen Henriltä. Ja ketäs muita siinä olikaan. Pojat otti mut kiinni siinä viimeisen vitosen aikana. Henristä jäi vaan ehkä joku parikymmentä sekkaa. Oma aika 1.08.14 ja 4. Mutta juoksuna ehkä kaikista kiinnostavin, ainakin omasta mielestä, koska yritin siinä päästä karkuun. Aini oli siinä Luis Korir jo, että se oli kyllä ihan reilusti edellä, mutta sitten mä olin niitä kotimaisia ravureita edellä siinä melko pitkään. Ja tosiaan bronssi oli lähellä, mutta 4. ja sitten tuloksena. 2014 jäi väliin. Muistan, että Etiopian leirillä olin silloin. Tuli joo, tuohon nivusen kohdalle tuli vaiva silloin 2014, niin jäi sitten siinä vuonna kokonaan juoksematta. Menin naimisiin, aloitin työt siinä syksyllä, tavallaan lopetin juoksu, mutta kuitenkin jatkoin. Ja sitten huhtikuussa 2015 vedin hyvän kisan Siuntiossa 1.08.22. Voitin, olin kakkonen siis, Utriainen voitti, voitin Järvenpään Jarkon. Oli vähän vaivaa ollut sitä ennen, mutta hyvän päänahan sain ja tosiaan kakkostila Siuntiosta 2015. Jossain vaiheessa ostin sen action-kamerankin ja rupesin tekemään näitä videoita, YouTube-videoita. Parista edellisestä tästä löytyi, mutta myös sitten tästä 2018 Heinolan pikkasen alimittaisesta reitistä kisavideo. Juoksin 1.10.54, olin siellä 8. Mutta tämä oli se Heinola, eli Viirumäen siinä pyörätiellä, maantiellä juostu puolimaraton. Joka vielä jaksa hetkinen, eli 2 juoksua jäljellä. Vantaalla 2020, sitten oli jo hiilikuitua kengissä käytössä. Siinä oli kaikennäköistä vaivaa ja polvessa oli se operaatio ollut. Niin sitten syksyllä pääsin ihan hyvään vireeseen 2020 tosiaan ja SM-kisat. Ne oli sitten lokakuussa tällä kertaa, varmaan koronan vuoksi sinne siirretty, niin vedin 1.11.13. Olin siellä 10 ja sitten viimeisin puolikas Pyhtäällä viime huhtikuussa. Treenasin hyvin, aika parani peräti 5 sekuntia. 1.11.07 ja siellä oli 16, eli tämä on se viimeisin puolimaratonin juoksu ja
tältä vuodelta jäi juoksematta. Oli siellä Raumalla oli ne kisat. Olin vähän flunssassa kipeänä, niin en sen takia sitten keväällä juossut. Ja nyt sitten syksyllä tuli, kesällä tuli vähän vaivaa, niin jäi sitten syksylläkin juoksematta. Mutta tosiaan 24 puolimaratonia on juossut ja tilastopajasta löytyy omat tulokset. Ja taas tuohon vielä tilastopajasta, niin 10 parhaan keskiarvo 1.07.54. Niin siinä on 10 parhaan keskiarvo, eli vähän alle 1.08. Kerran mitä tykkäsit videosta, oliko ihan jees, ainakin maratonin sitä, missä kenkiäkin vähän kerroin, niin siinä oli katsoja aika paljon, uutta ideaa tulee. Tietysti voisin vähän niin kuin pitemmiltä siirtyä lyhyemmille matkoille, eli kympille seuraavaksi sitten siitä ratamatkoille. Ehkä niistä tulee videota myöhemmin. Otin tähän pöydälle mun treenipäiväkirjat. Näistä löytyy luettavaa kommenttia. Katsotaan, olisiko tuossa sitten jonkun videon aihe jossain vaiheessa, mutta kiitoksia videosta katsomisesta ja jos tykkäsit, niin peukkua ja näin poispäin. Moro! Vähän flunssainen olo tässä ollut, niin tämmönen puristus saada tehtyä uutta videota. Mukavahan näitä tehdä ja itseä varten myös kerätä tätä tietoa yhteen paikkaan. Tällaista projektia tämä homma on.